Lattian pesu ja vahaus, aikaa 1 tunti. Ei tää jynsäys niin kauheeta oo. Ai se meni jo. Kun on nää äidin antamat aineet. Ensin lakaistaan lattia noin, ja sitten vähän duaalia pienelle alueelle kerrallaan, ja lika lähtee. Ja vähän tasoitellaan puhtaalla sienelle. Ai kun se kiiltää, se käy kun on duaalia. Aina on tilaa vielä yhdelle. Aina on tilaa vielä yhdelle, joka käyttää Rexona. Rexona on tehokas deodoranttisaikkua, joka hävittää iholta bakteereita ja pitää hienhajun poissa. Aina on tilaa vielä yhdelle, joka on Rexonan raikas. Suihkun raikas toisten seurassa. Olkaa tekin. Rexona. Ändissä on voimaa. Ändissä on ammoniakkia. Hieman ändiä veteen ja tehokas pesuliuos on valmiina. Ändi on suurien pintojen puhdistusaine. Se suorastaan räjäyttää lian pois.